Että taisi mennä niskat nurin. Pikkuset, onko siinä elohäivää? Kerran tömähti ikkunaan ja taas mennä niskat nuri. Moi, että. Pikkusen jarrut petti nyt pikkusen. Eikö silmä räpähä yhtä, eikö? Eikö räpähä? Jos räpähtää, niin mä käyn hakemaan sulle matoja tai jotain juttuja. Auko se silmät? No silmä on auki, mutta auko se? Tarvikohan tästä jollekin tehdä ilmoitus? Itse asiassa mä en kyllä tunne. On kauhean huono tuntema lintuja. Hätäseen erota mustan kanan. Mustan kanan, kyllä tää on, taitaa olla elot. Mitäköhän tästä ilmoitus tehdä nyt ELY-keskukselle? Toinen silmä on. Moi surku. Kova oli tömähdys tuohon ikkunan pielle. Ihan on lämmin vielä. Ei se, jos niskat on sijoltaan ja nurin, niin siinä se, ei se lämpö mahassa auta kyllä. Mikä tää on? En mä tiedä. Niin kuin sanottu, mä silleen tunnen lintuja, että valkoinen kana on valkoinen ja harmaa on harmaa, mutta en mä muuten näistä ymmärrä. Panit se nyt suun kiinni vai menikö se sormeen vasta? Oi. Ei tätä kannattaa vie. Ei tätä kannata vie tuonne Heinolan eläinsairaalaan. On tuossa saariklinikka ihan tuossa kilometrin päässä, mutta niinköhän ottaisivat perjantai-iltana sitä vastaanottoa. 112. Jos soittaisi 112. Katsotaan nyt, mitä tälle tapahtuu. Pannaan maanpuveen ja lauletaan, että sinä pieni sirkuttaja, sopisiko se niin kuin hautajaislauluksi tämmöiselle. Selvä.